Moikka! Minä olen Marika ja tämä on Neule Ansa. Ja tällä kertaa, kuten ehkä kuvasta huomaatte, niin Pia puuttuu ja tilalla on minun lankakaappini. Eli ollaan Nurmijärvellä, eli terkkuja täältä. Minä muutin tänne heinäkuun alussa ja on saanut ihan mukavasti ton arjen rullaamaan ja neulominenkin on alkanut taas maistua. Ja ajattelin, että kuvailen teille tämmöistä pientä tilannekatsausvideoa, että mitä täällä on tullut tehtyä ja mikä on kesken, koska näitä vippejä on täällä melkoinen kasa ja tämä selkeästi kaipaa nyt jonkunnäköistä läpikäyntiä, että hommat alkaisi vähän etenemään. Eli tiedossa on myös sellaiset kootut selitykset, että miksi joku homma ei ole edennyt ja miksi en ole siihen koskenut pari vuoteen. Mutta tällaisia juttuja siis tässä jaksossa luvassa. Ja Pian kanssa on tarkoitus kuvata yhteisjaksoa seuraavan kerran tuossa varmaan syyslomalla toivottavasti. Minä olen taas seuraavan kerran menossa Joensuuhun ja sitten ehkä enemmän kerron kuulumiseen ja muuta, mutta pahoitteluni. Tämä oli se ainoa kuuluminen, jonka halusin kertoa tässä kohtaa. Eli olen ollut aika monta viikkoa tässä nyt kipeänä ja edelleen pikkusen yskin ja ääni saattaa olla paineessa, niin koittakaa olla liikaa häiriintymättä. Ja sitten mä yritän semmoiset suurimmat yskän kohtaukset toki editoida pois, niin ei sitten liikaa häiritse, mutta näin me mennään nyt tällä kertaa. Mutta aloitetaan niistä valmistuneista. Kiva, kun tulit seuraamaan videoa. Täällä rupesi satamaan aivan kaatamalla. Toivottavasti se ei nyt kuulu tässä videossa, mutta ensimmäinen valmistunut projekti löytyy siis täältä. Ja te olette nähnyt tämän keskeneräisenä viime jaksossa, kun esittelin sillä Pian luona. Tai Emma esitteli. Kiitos muuten kommenteista. Se on kiva kuulla, että se oli hauskuuttanut myös teitä, koska meitä kun sitä kuvattiin ja naurettiin ihan vedet silmissä siellä, niin se on kiva, että se on myös teidän mielestä ollut hauskaa. Mutta siis Annina Juuti eli Anni Juuti-Nits on suunnitellut tällaisen Lotus Lake-paidan, jota testineuloin tuossa kesän alussa. Ja nyt tämä valmistui siis silloin jo hyvissä ajoin, mutta kun tuossa oli kaikennäköistä hellettä monta viikkoa ja muuttohärdelliä ja töiden aloitusta ja muuta, niin vähän viivästynyt toi kuvaaminen sitten, mutta täälläpä tämä on siis valmiina. Ja tämä on tällainen boksimallinen paita, jossa on hihoissa sekä helmassa tällainen kaunis vitsikuvio. Ja sitten pääntiessä tällainen nätti I-cord-viimeistely. Ja tämä on nyt ollut jo säilytyksessä, niin sen takia tämä on vähän ruttunen. Ja tämä on myös ollut käytössä, niin siksi tämä on myös vähän nuhjuinen, koska tämä lanka ei ollut ehkä ihan niin hyvälaatuista kuin olisi toivonut. Mutta toisaalta mä löysin nämä langat Alekorista semmoisella noin 35 €, niin ei parane valittaa, koska tätä kun huoltaa, niin tästä saa taas melkein uuden näköisen. Mutta tämä on siis Sittarista löytyvää My Home Living Merino puuvilla tai puuvilla merino, en muista kummin päin se oli, mutta siis puuvilla merino lankaa ja sävy oli muistaakseni 09, eli tämmönen lähestulkoon sähkön sininen. Ja tää on semmoista worsted tai aran vahvusta lankaa, suunnilleen se 200 metriä 100 grammassa, jos se nyt ihan valehtele, mulla ei ole merkattuna se tonne mihinkään omiin muistiinpanoihin, niin en pysty sitä nyt tarkistamaan. Mutta täällä tosiaan huomaatte ehkä kainalosta, niin aika paljon on lähtenyt nukkaantumaan, mutta tosiaan sitä kun vähän huoltaa, niin sieltäpä ne nukat sitten sais pois. Lankaan meni semmonen noin 540 grammaa ja neuloin tähän pikkusen pitemmät hihat kuin ohjeessa, samoin kuin helman, koska on sen verran pitkä, että pitää aina neuloa vähän ekstraa. Mutta tämä lanka on siis tosi kivan tuntunen päällä. Tämä ei hiosta, kun tässä on sen verran paljon sitä puuvillaa. Ja tämä on aika semmoinen pehmonen käyttää. Ja tykkään tästä mallista tosi paljon, koska Annina yleensä laittaa näitä tämmöisiin boksimallisiin paitoihin kavennukset tonne kainalon alle. Niin tämä istuu tosi nätisti päälle ilman, että tulee semmoista pussittavaa neulosta tähän kainalon tai rinnan kohdalle. Mutta tällaisen siis tein. Ja ei mulla tästä ehkä muuta sanottavaa ollut tässä kohtaa. Voisin muutaman kuvan laittaa tuohon vielä, niin saatte katsella niistä vähän tarkempia yksityiskohtia, koska tässä videolla on vähän hankala niitä näyttää. No niin, sitten valmistunut numero 2. Mä pohjustan vähän. Mulla on aina joku sukkaprojekti kesken ja toki niitä sitten myös valmistuu aina jossain vaiheessa, kun niitä aina säännöllisesti jatkaa sieltä
käsilaukun pohjalta tai muualta. Mutta nyt tällä kertaa niin kaipasin jonkunnäköistä semmoista kesäloman aloitusprojektia ja sitten en viittinyt aloittaa mitään isompaa, kun tiesin, että on tulossa sitä muuttoa ja muuta härdelliä, niin ajattelin, että ei ehkä riitä sit mielenkiinto sellaiseen isompaan projektiin, niin sitten aloitin ihan vaan sukat. Jostain syystä hirveästi puhutteli siinä vaiheessa tämä tällainen Lanitium Ex Machinan glitter-sukkalanka sävyssä Destinations Mumbai. Ei ole millään tavalla kesäinen, mutta päätin nyt kuitenkin laittaa sitten tästä sukat puikoille. Ja tämän näköiset niistä sitten tuli. Tämäkin eteni tämä projekti silleen hyvin, mitenkä mä nyt sanoisin, intuitiivisesti. Ei sekään ei ole oikea sana. Vähän silleen niin kuin fiilispohjalta. Aloitin yksi oikein takareunasta, yksi nurin resorilla ja sitten jossain vaiheessa kyllästyin, ajattelin, että no ei tarvitse tehdä pitempää resoria, että lähdetään tekemään jotain muuta. Ja sitten ajattelin, että no okei, pelkkä tylsä semmoinen sileä sukka niin ei kiinnosta, niin että jos nyt kuitenkin jonkunnäköistä kuvioa siihen sitten tekisi, niin lähdin tekemään tämmöistä aaltomaista resoria sinne. Ja tarkoitus oli, että se olisi tullut tuohon jalan päällipuolelle, mutta kun olin neulonnut sitä jonkun aikaa, niin tajusin, että en minä jaksa koko sukkaan sitä tehdä, että se oli jotenkin kauhean työlääoloinen, vaikka ei toi nyt oikeasti ole mikään kummonen. Mutta päätinpä kuitenkin jättää sen sitten tuonne kantapään yläpuolelle, että pääsen vähän helpommalle ja voin jatkaa loppusukan sitten ihan sileenä. Ja kantapäähän tein sitten samaa resoria vielä, että sain siitä tollaisen yhteneväisen tuosta sukan ilmeestä. Ja sitten kun sain onko se nyt kiilakavennukset, kun sain tehtyä, niin sitten tuntui kuitenkin siltä, että en nyt halukkaan tehdä ihan sellaista pelkkää sileitä sukkaa, niin sitten piti lähteä jonkunnäköistä kuvioa tuohon kikkailemaan. Ja nyt mä itse asiassa tässä kohtaa voisin näyttää tätä toista täältä, koska tälleen tämä on helpompi. Eli lähdin tekemään tuollaista salmiakkiruutua, jossa on yksi oikein yksi nurin resoria ja sitten ajattelin, että teen sitä tuonne sukan loppuun asti, mutta koska kärkikavennukset alkoi uhkaavasti lähestyä, niin sitten sinne ei saanut toista samanlaista enää, vaan piti tehdä pienempi. Ja tämä lopputulos on kyllä siis sellainen sillisalaatti ottaen huomioon, että ensinnäkin tämä lanka on tämmöinen tosi monivärinen, mutta sitten vielä tämä kuvio on myös tällainen, että tässä ei ole niin mitään logiikkaa eikä mitään järkeä. Tässä on vaan nyt neulottu sitä, mitä nyt sattuu huvittamaan sillä hetkellä. Ja mä en oikein tykkää näistä. Tämä on siis kaiken kaikkiaan, niin tämä ei ollut mikään kauhean kiva projekti. Et jotenkin en tykkää siis lopputuloksesta, koska jotenkin siitä tuli liian sekava. Ja sen lisäksi mä en tykännyt tästä neuletuntumasta tässä langassa. Tämä pitäisi olla merinopohjaa, mutta tämä tuntuu jotenkin tosi karkealta merinoksi. Ja tässä ei kiinty. Ja tämä tuntuu siis tosi karkealta myös tälleen valmiina sukkana. Ja en oikein tiedä. En tykännyt. Ja sitten tosiaan kun nämä kuviotkaan nyt on ihan sellaiset, kun en tosiaan suunnitellut mitään, vaan neuloin vaan, niin nyt tällä kertaa ei tullut kauhean onnistunut projekti, mutta näköjään tällaisiakin joskus on. Sukkia kuitenkin tarvii aina, niin kyllä ne nyt sinne kenkään välttää, vaikka sitten jollekin retkelle. Mutta tosiaan siis Destinations Mumbai oli sävyn nimi ja ihan tämmöinen omasta päästä oleva, ei edes ole mikään ohje, vaan kunhan nyt neuloin. Tosiaan tuossa ehkä näkyy tätä aloituskuvia, millä oli tarkoitus jatkaa koko sukka, mutta eipä sitä sitten. Ei se sitten ihan silleen edennytkään. Joskus on tällaisia projekteja, ei kaikki voi aina onnistua. Kolmatta valmistunutta mulla ei olekaan teille enää näyttää, mutta voin näyttää jämälangat. Eli tällaisista sävyistä olen taikonut jotakin. Ja se jokin on nyt sitten kesäpaita. Ja taas pitää pohjustaa vähäsen. Tästä langasta ja tästä sävystä on siis aikaisemmin neulonut itselleni yhden kesäpaidan Annina Juutin suunnitteleman Lotus Lake-tiin. Ja ostin silloin lankaa sen verran reippaasti, että jäi sitten muutama ylimääräinen kerä, joille en keksinyt minkäännäköistä käyttöä. Ja ajattelin, että jos minä nyt ostan sitä samaa lankapohjaa lisää, mutta eri sävyssä, niin ehkä niistä tulee sitten jossain vaiheessa jotain järkevää. Tosin en ehkä ottanut huomioon sitä, että kumpikaan näistä sävyistä ei välttämättä puhuttele minua, mutta eipä se silloin käynyt mielessä, kun näitä ostin. Mutta nämä on siis Katian Tencel Cottonia ja sävyt on 16 ja 35. En tosin nyt kuolleksenikaan muista, että kummin päin ne numerot näissä menee, mutta ehkä se nyt ei ole kauhean oleellista. Ajattelin, että näistä pitää nyt jotain tehdä, koska en viittinyt ruveta myymään näitä lankoja pois, kun ne oli kerran ostettu. Ja vaikka ne väärää väriä itselle olikin, niin en antanut sen häiritä siinä kesäpaita-innostuksessa, joka iski tuossa kesäkuun loppupuolella.
Ja itse asiassa muuttomatkallakin sitten ihan innoissani tikuttelin sitä kesäpaitaa, mikä näistä langoista syntyi. Ohjeeksi valkkasin Irina Anikevan Falmartopin, jonka olen neuvonut aikaisemminkin kertaalleen, mutta nyt jätin tällä kertaa sitten sen helman pitsin kokonaan pois ja pelkästään raidottelin. Ja lankaa oli sen verran vähän, että ei tullut ihan kauhean pitkä siitä paidasta. Ja mä olin jo alun perinkin päättänyt, että minä en sitä itse sitä paitaa sitten tule pitämään, koska se oli väärän värinen. Ja sitten kun tosiaan siitä tuli myös liian lyhyt, niin ajattelin, että se pitää nyt sitten antaa jollekin kaverille lahjaksi. Ja vaikka se nyt kuvasin itteni päällä, tässä varmaan jotain kuvia on ehkä jo vilahdellut tai näkyy viimeistään nyt, niin tosiaan päätin, että se menee sitten lahjaksi se paita, koska se ei tuntunut yhtään omalta. Mun ihana ystäväni Laila oli auttamassa noissa muuttopuuhissa, ja sitten kun Laila siihen iski silmänsä siihen paitaan ja tykästyi siihen niin kovasti, niin mä päätin, että se on sitten Lailalle se paita. Ja Laila, se oli ihan niin kuin olisi Lailalle tehty, eli täydellisen kokoinen ja hyvän värinen, niin mikä siinä oli sitten ystävälle lahjaa antaessa, ja tuli hyvä mieli molemmille. Mutta tämän verran tosiaan siis lankaa jäi. En tiedä, saako näistä enää varsinaisesti mitään tehtyä, mutta voi olla, että pistän tuonne lahjoituskoriin ja vien vaikka koululle sitten, koska koululla tällaisia tämän tyyppisiä lankoja voi aina hyödyntää noiden ykkösluokkalaisten kanssa, niin melkein mihin tahansa. Sitten seuraavaksi hypätään tähän vippikaaukseen, joka täällä ei juurikaan teille näy, mutta voin kertoa, että täällä on aika monta pussukkaa ja nyssekkää, jossa on joku keskeeräinen neula, josta en oikeastaan edes tiedä, että missä kohtaa se on menossa ja mikä olisi seuraava homma, mitä pitäisi tehdä ja mistä syystä se ylipäätään on jäänyt kesken. Niin mä ajattelin, että katsotaan nyt yhdessä nämä kaikki ja sitten päätetään, että puretaanko vai jatketaanko vai mikä on homman nimi. Sitten ensimmäinen pussukka. Täältä löytyy tällainen, jonka olen joskus itse ommellut, ja sen sisällä oli toinen, jonka olen joskus itse ommellut. Ja täältä löytyy sitten lankaa ja projekti. Täällä on tällaista pirteää mustaa Sandnesgarnin tynnlineä, useampi kerä, ja niistä on aloittanut siis tekemään itselleni mekkoa. Ohje on Petit Knitin Anker Tee. Ja no tää olisi nyt aika hyvin tuossa T-paitamitassa, mutta kuten sanoin, niin tästä on mekko tulossa, niin aika paljon on tekemistä vielä. Sen verran on edennyt, että mulla on aloitettu helman lisäykset, eli tää on jo levenemässä kuitenkin, mutta tähän tämä nyt jostain syystä on jämähtänyt. Mä oon aika varma, että mä oon esitellyt tätä teille silloin 2 vuotta sitten, kun Pian kanssa esiteltiin meidän kaikki keskeneräiset, ja mä en ole sen jälkeen neuvonut tähän ollenkaan. Syystä, että nyt tulee ne kootut selitykset osa 1. Mulla on 2 eri värierää noissa langoissa, ja se väriero erottuu ihan, siis se on silmin nähden erilainen. Joka tarkoittaa sitä, että mun on pakko raidottaa, ja raidottaminen tänne helmaan ei nyt jostain syystä inspiroi. Ja toinen ongelma on se, että kun mulla on hihat vielä neulomatta, ja mä haluan sen toisen värierän kokonaisuudessaan käyttää tänne yläosaan, ja sitten toisen värierän tuonne alaosaan, niin mun pitäisi neuloa nämä hihat nyt tässä välissä ennen kuin mä jatkan tätä helmaa. Ja jostain syystä se ei ole nyt napannut sitten ollenkaan, niin sitten on vaan jäänyt tekemättä. Mutta käytännössä tämäkin siis etenisi, kun tekisi ne hihat tuosta alta pois, niin saisi sen jälkeen posotella helmaa ihan rauhassa, mutta ei ole kiinnostanut. Kyllä se täältä jossain vaiheessa etenee, koska mä todellakin haluan tällaisen mustan mekon, joka on tällainen ihana ja ohut ja tuntuu hyvältä päällä, mutta nyt ei ole vaan ollut sitten sen aika. Mutta ehkä jossain vaiheessa taas etenee. Kunhan jaksaisi tosiaan ne hihat tuossa välissä tehdä, niin veikkaan, että sitten taas olisi motivaatiota jatkaa eteenpäin. No niin, sitten päästään seuraavaan keskeneräiseen. Jos se mekko oli mun vanhin keskeneräinen ja aloitettu toukokuussa 2022, niin tämä on sitten toisiksi vanhin ja tämä on päässyt puikolle syyskuussa 2022. Eli tämä on sen 3 vuotta lojunut siellä keskeneräisenä eikä ole vieläkään valmistunut. Mutta tämä on kuitenkin ihan hyvässä vaiheessa. Täällä on siis Sari Nordlundin Poetry Pullover ja täällä on toinen hiha puoliksi neulottu valmiiksi. Helmasta puuttuu enää ihan vähäsen ja sitten toinen hiha kokonaan. Tämä on tällainen kaarrokepaita, mikä on kokonaisuudessaan pitsiä ja tykkään tässä tosi paljon. Toki ehkä ongelmana on se, että tässä ei ole lyhennettyjä kerroksia tuolla niskassa ollenkaan tuon kuvion takia, niin se vähän mietityttää sitten tuo istuvuus, että mitenkä se asettuu päälle. Ja toinen mietityttävä asia on tämä väri, koska tämä on tämmöinen harmaalla taitettu violetti, eli aika kaukana taas ollaan siitä mun omasta värimaailmasta, mutta
Tämä on kuitenkin sen verran kiva, että haluan tämän saada valmiiksi, vaikka tämä aika tämmöinen murrettu onkin. Mutta varmaan se tärkein syy, minkä takia tämä on kesken, niin liittyy ihan tähän pitsikuvioon. Tämä vaatii niin paljon keskittymistä, että mun keskittymiskykyni ei ole riittänyt tähän nyt tänä vuonna. Tai sitä edellisenä vuonna, jos nyt ihan totta puhutaan. Tämä vaatii semmoisen sopivan mielentilan. Tosin olen kyllä aika varma, että mä neuloin hiihtolomalla tätä hihaa tämän vuoden puolella. Sen voisi melkein tarkistaa jostain aikaisemmasta jaksosta, mutta mä olen aika varma, että mä neuloin tätä hiihtolomalla. Ja tarkoitus oli saada mahdollisimman pitkälle tätä valmiiksi, mutta eipä se tosiaan ihan hirveästi ole edennyt siitä, mitä se silloin ennen hiihtolomaa oli, mutta tästä tulee kivaa ja todellakin aion tämän tehdä valmiiksi vielä. Langat kaivelin tuolta vielä esiteltäväksi, eli siinä on tällaista Regia Premium Merino jakkia sävyssä Lavendel Meliert. Kuitenkin tällainen hyvin niin kuin harmaaseen taitettu vaalea violetti, ja sitten siinä on kaverina Bulmions Fibersin silkkimohairia, ja tämä on sävy Wuthering Heights. Eli tämäkin on tällainen violetti. Tämä on vaan aavistuksen lämpimämpi sävy kuin mitä tämä toinen, mutta niistä tulee tämmöinen aika neutraali lopputulos. Ja nyt muistan taas yhden syyn, minkä takia toi paita ei hetkeen edennyt, koska tämä on viimeinen kerran merinojakkia, ja mulla on tosiaan sen verran paljon vielä neulottavaa tuossa paidassa, että tämä ei tule riittämään. Onneksi kuitukeijusta löytyi tätä samaa sävyä jossain vaiheessa, niin kävin täydentämässä, niin toivottavasti riittää, mutta toki tätä nyt ei ole sitten taas enempää kuin tämä, niin pitää vähän säästeliästi käyttää ja katsoa, että saadaanko sopivan kokoinen tällä vai pitääkö jossain vaiheessa tilata lisää, mutta tuokin on tuossa työn alla kyllä jossain vaiheessa, kunhan aivokapasiteetti riittää tuon pitsikaavion seuraamiseen, niin sitten katsotaan taas, että jos tonkin saisi jossain vaiheessa valmiiksi. Sitten seuraava pussukka, tämmöinen Anniinan ompelema projektipussi, jonka on saanut joskus joululahjaksi. Ja täältä löytyy neuletakin alku. Ja tämä on aloitettu heinäkuussa 2023, eli reilussa parissa vuodessa, niin eipä ole kyllä hirveästi edennyt. Malli on Petit Knitin April Cardigan ja langat on Pilkolanhan arvettaa ja tiljaa tällaisena tummansinisenä. Ja ei ole tosiaan siis edennyt minnekään ja nyt piti oikein miettiä, että mistä syystä tämä on jäänyt kesken. Muistan, että mua tympi näiden lisäysten tekeminen tuolla nurjalla puolella, koska lisäykset tehdään joka kerros. Ja ehkä tässä on toinen syy ollut sitten se, että ei ole kuvittanut tasona neuloa, kun on tottunut pyöränä kaiken tekemään. Niin se oli ehkä se toinen hidastava tekijä. Mutta nyt tällä kun tätä katselen, niin mä veikkaan, että mulla on myös liian tiukka tämä neuletiheys, niin voi olla, että joudun sen takia purkamaan. Ja sitten on alkanut myös mietityttää toi neulemalli, että haluanko just sen April Cardiganin vai pitäisikö tehdä joku muu. Eli varmaan sellainen päätösten teko olisi nyt tässä kohtaa aiheellista, että jatketaanko vai puretaanko vai mitä tästä tehdään. Ja sen takia se on tuonne varmaan sitten keskeeräisenä jäänytkin eikä mihinkään edennyt, kun pitäisi ensin päättää, että mitä sille tekee. Lankaa on sen verran paljon, että mä saisin tehty tässä semmoisen oikein pitkän neulettakin, mutta toisaalta lyhkäisellekin olisi käyttöä, niin tässä on tosiaan mietintöjen aika. Enkä uskalla sen takia ruveta vielä purkamaan, että jos tämä nyt kuitenkin olisi semmoinen, mistä mä tykkään, niin antaa nyt olla vielä toistaiseksi tuolla pussissa. Sitten tällainen vähän pienempi pussukka. Kieli taas siitä, että ei ole hirveästi neulottu. Meillä oli Pian kanssa jossain vaiheessa sellainen 7 päivää, 7 aloitusta haaste menossa. Eli joka päivä aloitettiin uusi projekti ja neulottiin sen päivän aikana sen verran, mitä kerittiin. Ja nähtävästi yhdessä päivässä en ole hirveästi ehtinyt. Täällä on tasan tällainen toinen olkapaneeli neulottu tästä neuletakista, jota on aloittanut. Eli tähän tuli se, tästä jatkettaisiin sitten etu- ja takakappaletta ja muuta, mutta näitä on tosiaan siis vain yksi kappale, enkä ole saanut muuta aikaiseksi. Malli on Ririkon Grace ja lanka on Slavika Janssin Borana sävyssä Murky Depths. Ihana lanka, jossa on muistaakseni silkkiä ja merinoa ainakin. Tällainen pieni kiilto on tuossa ja ihanan sävyinen vihreä, ehkä aavistuksen lämmin, mutta kyllä tästä hyvä takki tulee, kunhan sen vaan saisi tehtyä. Tosin nyt mietityttää toi malli, että haluanko tehdä nimenomaan tällaisen palmikkotakin vai lähtisinkö sittenkin tekemään jotain yksinkertaisempaa. Ja toisekseen muistelisin, että mulla oli tässä pikkusen väärä neuletiheys, että pitäisi ottaa isommat puikot ja neuloa koko homma uusiksi. Niin sen takia tämä on jäänyt tonne, että
muistuttaa, että tämmöinen on aloitettu, mutta ei ole tosiaan sit edennyt sen pidemmälle. Hän pitäisi taas niitä päätöksiä tehdä, että mitä tästä tulee ja jatketaanko tällä vai mikä on homma. Niin seuraava projekti löytyy täältä Bertie and Puppetin pussukasta. Ja tämä on myös sellainen 7 päivää 7 aloitus, niin kuin se edellinenkin oli, eli aloitettu lokakuussa 2023. Ja tästä on tulossa minun joulumekkoni. Tästä mä oon puhunut aikaisemminkin, mutta ei ole tosiaan edennyt yhtään sen pidemmälle kuin mitä oli silloin viimeksi, kun tätä näytin. Tämä on siis Sari Nordlundin Puutarpaidon ohjella tällainen mekon alku. Minä ajattelin, että teen sen paidan ohjella siihen asti, kun tuolle vyötärölle pääsee ja sitten rupeaa vähän leventelemään ja teen sitä mekon. Ja tästä tulee tosi ihana, mutta jostain syystä tämä nyt ei ole vaan päässyt työn alle. Ehkä yhtenä hidastavana tekijänä on se, että mulla on lankaa keritty vaan tämä yksi vyyhti ja kaikki muut vyyhdit odottaa tuolla vielä kakuttamista, niin toki tässä nyt olisi neulottavaa vielä vaikka kuinka paljon, mutta jotenkin se ajatus siitä, että ei pääse sitten tämän jälkeen jatkamaan ennen kuin on tehnyt jotain muuta, niin sitten ei viitti edes jatkaa. Mutta kyllä se siitä jossain vaiheessa. Tämä on siis Katarinan Luomutilan suomenlammaslankaa tämmöisenä keskiharmaana ja sitten mulla on sille kaveriksi Knitting for Oliven silkkimohairia ja sävy oli muistaakseni Slate Grey, eli tommonen tosi tumma harmaa. Ja näissä on aika iso tämä kontrasti, mutta mun mielestä tämä yhdistelmä, niin tästä tulee tosi kivan näköinen tämmöinen eläväinen pinta. Ja tästä tulee siis mun joulumekkoni jollekin joululle, mutta en tiedä vielä, että mille joululle. Tadaa! Täällä on seuraava. Täältä löytyy virkkausprojekti. Ja tätäkin on joskus aikaisemmin näyttänyt. Ja on aika varma, että sen jälkeen tämä ei ole edennyt minnekään. Eli täältä on tulossa tämmöinen Granny Stripe peitto. Aika pitkä sellainen, koska tämä vaan jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mutta mä olin ajatellut, että tämä olisi sellainen niin kuin pystyraita-versio. Eli teen siihen asti, kun siitä tulee sellainen sopivan leveä ja sitten lopetan siihen. Mutta ei ole tosiaan hirveästi edennyt. Ja tässä on nyt aika montakin syytä, että minkä takia tämä on tässä vaiheessa. Ja suurin syy on tässä. Ja tässä. Ja tässä. Eli mulla on suurin osa näistä vyyhdeistä vielä kerimättä. Ja mä oon siis virkannut suoraan tästä vyyhdiltä. Mä oon laittanut tämän vyhdinpuille, virkannut yhden kerroksen, katkaissut langan ja laittanut seuraavan vyyhdin siihen vyhdinpuille. Ja sitten vyyhti takaisin tänne pussukkaan. Eli ei pysty hirveän monessa paikkaa sitä silloin tekemään ilman, että lanka on aivan sotkussa. Eli nyt pitäisi nähdä se vaiva, että jaksaisi keriä nämä kaikki langat. Ja osa mulla täällä on kerittynä. Mä oon ihan käsin kerinyt, kun en jaksanut kaivaa tätä kerialaitetta sitä varten. Mutta täällä on edelleen aika monta vyyhtiä myös odottamassa sitä kakuttamista. Niin sitten kun nuo saisi tehtyä, niin sitten se virkkaaminenkin etenisi huomattavasti jouhevammin. Toki toinen syy sille, että tämä ei ole edennyt, on se, että mä virkkaan tätä aika pienellä koukulla. Mulla on tässä muistaakseni 2,5. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Joo, 2,5. Ja mulla on tosi tiukka käsiala, niin kuin neuloessakin, niin tää käy tosi paljon käsien päälle tämä virkkaaminen. Varsinkin kun mä en ole kauhean sellainen tottunut virkkaaja, niin sitten jotenkin se tuntuu raskalta ja vaikealta. Niin sitten se on aina tämmöinen yksi kerros ja sitten se oikeastaan jää siihen. Ja nyt en ole moneen kuukauteen edistänyt tätä ollenkaan, mutta tästä tulee ihanan värinen. Mulla on täällä kotona aika paljon kaikkea turkoosia. Mulla on turkoosisohva ja turkoosimattoja, turkoosia on verhoissa ja muualla, niin sitten tämä mätsäisi niin täydellisesti sisustukseen. Mutta tämä on varmaan semmoinen aika monen vuoden projekti. Tämä on aloitettu kesäkuussa 2024, eli ei tämä nyt ihan älyttömän vanha vielä on noihin muihin verrattuna, mutta se voi olla, että tämä valmistuu sitten joskus 10 vuoden päästä tätä tahtia. Sitten täällä on taas yksi pussukka, josta löytyy Iton Kinua sävyssä Snow Grey. Ja sitä on täällä 4 kartiota kaiken kaikkiaan ollut. Ja siitä on lähtenyt tulemaan testineulehuivi, jota en saanut ajoissa valmiiksi. Ja se ei ole siis edelleenkään valmis. Ja tämä on siis Sannilan eli Sanni Paulinan Tides of Time, tämä malli. Ja ohje on julkaistu tuossa alkukesästä muistaakseni, mutta minä en tosiaan tätä saanut ajoissa valmis, kun tuli sitten vähän kaikkea muuta siinä keväällä. Plus sitten se, että ohjeen lanka oli muistaakseni fingering-vahvusta ja mulla nyt on tollanen, olisiko tämä nyt sitten lace-vahvunen, kun tässä on 8,5 metriä 100 grammalla, niin
tää on sellaista leisvahvusteista. Mä olin tosiaan ajatellut, että mä voisin neuloa tämän kaiken langan, mitä mulla on. Niin kyllähän tässä tekemistä riittää. Ihan älyttömät määrät vielä. Tää taitaa nyt olla suunnilleen siinä mitassa, mikä ohjassa se huivi on. Siis näiden kuvion toistojen perusteella, jos katsoo. Mutta tosiaan kun mä haluan siitä paljon isomman vielä ja haluan sen kaiken langan käyttää, niin kyllä tässä tekemistä riittää. Vähän huonosti tässä nyt erottuu toi kuvio, mutta tää on siis tuollaista joustinta ja sitten lisäyksillä ja kavennuksilla leikitellään niin, että saadaan tollainen kiva kuvio siihen aikaiseksi. Tosi kiva huivi tästä on tulossa, ja kun tää on 100% silkkiä, niin tää tuntuu tosi kivalta. Mutta vähän tää väri mietityttää kyllä. Taas tämmönen tylsän harmaa, niin se ei tunnu kyllä yhtään omalta. Mutta mä ajattelin, että tietysti kun neuloo valmiiksi, niin sen voisi vaikka värjätä sitten. Mulla on tuolla toinenkin sellainen valmis huivi, joka ottaa värjäämistä, niin ehkä värjää ne molemmat vaikka sitten samaan aikaan. Mutta tässä on tosiaan niin paljon tekemistä vielä, ettei tääkään tästä nyt hetkeen ole valmistumassa, varsinkin kun ehkä nuo muut projektit vielä enemmän mukana. Joskus käy tälle, että vaikka minä olen yleensä tosi tunnollinen testineuloja, niin sitten on näitä häpeäpilkkuja, kun tuntuu, että ei sitten pysykään aikataulussa. Ja sitten kun ei pysynyt aikataulussa, niin sitten ei tarvitse enää saada valmiiksi ollenkaan, ilmeisesti. Mutta ei kyllä tää täältä valmistuu jossain vaiheessa. Tadaa! Täällä on seuraava Bertie & Poppet-pussukka ja sieltä löytyy Sari Nordlundin Foxberry. Eli tällainen pitsineulepusero, johon tulee nyppyjä. Ja lanka on ihanaa Martins Labin Tibetan DK:ta, jossa on muistaakseni silkkiä ja jakkia ja merino, niin tää laskeltuu aivan ihanasti. Tällainen DK-vahvuinen lanka siis. Ja sävyn nimi on Bilberry Stains. Mä oon ostanut tän joskus tuolta Tampereen kädentaitomessuilta silloin, kun Martins Lab siellä oli siellä messuilla mukana. Ja tää on mun joulualoitus vuodelta 2024. Ja en hirveän pitkälle silloin tosiaan päässyt ja sitten joku muu työ kiilasi siihen edelle, niin tää on vähän jäänyt kesken. Mutta tää pitsi motivoisi tällä hetkellä tosi paljon. Niin veikkaan, että kunhan saan tuosta pari muuta paitaa alta pois, niin tää on sitten se seuraava, joka pääsee työn alle. Tästä tulee tosi ihana, mutta pikkusen mietityttää se, että riittääkö lanka, koska nämä nypyt syö aika paljon sitä lankaa ja mulla on vaan 5 vyyhtiä, niin se voi olla, että joutuu tekemään sitten pikkusen lyhyemmät hihat tai sitten semmoisen kropatun version tästä, mutta se nyt ei ole vielä ajankohtainen mietinnän aihe, vaan kun saisi ton karkeen tuosta nyt ensin vaikka valmiiksi, niin sitten voisi taas miettiä seuraavaa vaihetta. No vihdoin päästään tämän vuoden keskeneräisiin. Mä sain Anniinalta, eli Anni Jutinitsiltä tuossa muutama vuosi sitten sellaisen joulukalenterin tai adventtikalenterin, jossa oli 12 minivyyhtiä lankaa. Siinä oli 6 vyyhtiä sellaista sinistä ja sitten 6 vyyhtiä violettia, jotka kaikki meni semmoisena liukuvärinä vaaleasta tummaan. Ja pitkän aikaa mietin, että mitä niistä voisi tehdä, mutta en sitten oikein keksinyt, kun en osannut niitä hyödyntää missään semmoisessa niin kuin aikuisen neuleessa, kun toki voisi voinut pistää vaikka johonkin huiviin, mutta sitten en oikein keksinyt, että minkä huivin neuloisin, niin sitten on vaan jäänyt tuonne odottelemaan tuonne lankakaappiin. Kunnes sitten 6-vuotias huomasi tuossa alkukesästä, että hei äiti, tuommoiset kivat langat, että voisiko niistä tehdä vaikka neulettakin hänelle. Ja no voihan niistä tehdä. Anna-Johannan Little Vaaka-ohjalla lähdin tekemään ja ajattelin, että kyllähän meillä yleensä Anna-Johannan kanssa on aika yksi yhteen osunut noi neulekäsialat, varsinkin silloin kun on kirjaneuleista kysymys. Niin ajattelin, että uskallan lähteä tekemään ihan ohjeenmukaisella puikkokoolla, että eiköhän siitä sopiva tule. Otin 10-vuotiaan koon, ajattelin, että siihen lanka riittää ja sitten sopivasti jää väljyyttä, että ei ole sitten heti pieni. Ja tämän näköinen tuli. Sitten kun olin tämän tähän vaiheeseen saanut, tarkistin neuletiheyden ja totesin, että ympärysmitta on sama kuin siinä 2-vuotiaan koossa. Eli joo, ei meillä ole samanlainen käsiala Anna-Johannan kanssa. Tästä tuli siis tällainen neuletakin kokoinen mallitilkku. Langat on ihanat. Tää on mun mielestä tosi kiva tää peili tällä, että menee tumman sinisestä tonne ihan vaaleansiniseen ja sitten taas lähtee uudestaan tummenemaan ja sitten siellä välissä on aina noin violetit raidat. Mutta tosiaan niin koko on täysin väärä ja eihän tästä nyt sitten sillä omalle 6-vuotiaille sitä neuletakkia tullut. Ja se oli sitten ihan maansa myynyt, kun kuuli, että nämä langat on nyt tässä ja tämä ei sovi päälle. Niin purkamaahan tässä nyt pitäisi sitten ruveta ja tehdä kuulemma uudestaan. No, mulla oli niitä jämiä vielä tästä jonkun verran, niin aloitin jo uuden. Ja nyt on sopivammat puikot ja pitäisi olla lähempänä oikea tämä neuletiheys. Tämä on nyt sitten huomattavasti jo pidempi, kun mä halusin, että tässä menee kuitenkin tämä värijärjestys samalla tavalla, eli tuolta ihan tummasta ja sitten taas takaisin tummaan. Niin tämä on nyt sitten 8-vuotiaan koolla tehty ja
tässä neulettiheys on siinä ja tässä, että onko se oikein. Eli mä oon neulonut 5,5 puikoilla, kun ohjeessa on 4, niin nyt ehkä just ollaan samassa tiheydessä. Toki mä en ole tätä blokannut vielä, niin mä veikkaan, että kun tästä blokkaa, niin sitten saadaan samankokoinen, mutta on tää kyllä ollut siis sellainen projekti, että ja nopea pikku neuletakki ja oikeasti tässä on nyt sitten neulottu se jo 2 kertaa ja täällä pitäisi nyt sitten lähteä purkamaan tätä edellistä versiota, että saa tähän neulottua hihoja. Eli nyt loppu sitten langat silleen, että ei pysty tätä enää muuten jatkamaan. Mutta en voinut siis aikaisemmin purkaa, kun ajattelin, että näytän tämän teille ensin ja näytän, että mitä ihmettä minä olen täällä säätänyt, kun ei nyt oikein taas onnistunut. Tästä neulepinnasta tykkään ihan tosi paljon enemmän. Tämä on neulottu siis niillä 4 puikoilla ja aika tiivistä tuli, kun sitten taas tämä 5,5 puikoilla neulottu pinta on aika tollasta reikästä minun makuuni. Toki ihan siistiä edelleen, mutta kuitenkin sellainen, kun on ehkä tottunut vähän semmoiseen tiiviimpään neulepintaan, niin tämä on ehkä vähän epäsiisti, mutta kyllä tämä tästä tasoittuu sitten kastelussa. Alkuperäisessä ohjeessa pitäisi olla mohairia, mutta mun mielestä tämä toimii tällä ihan merino-sukkalangallakin raidotettuna aika kivasti. Ja mulla on tähän myös napit ostettuna. Kävin tuolla, missäs minä kävin? Kuitukeijussa taisin käydä ostamassa, mutta eipä mulla nyt tässä ole. Sellaiset vaaleansiniset kukkanapit, jotka mätsää ihan kivasti tähän neuletakkiin. Laitan ne sitten kiinni, kunhan tän joskus saan valmiiksi. Mutta tosiaan nyt seuraava homma olisi purkaa tää liian pieni ja sitten neuloa ne langat näihin hihoihin, niin sitten saadaan neuletakki valmiiksi. Mutta tosi kiva on jotenkin tää värimaailma ja vaikka tää nyt on tulossa 6-vuotiaalle pojalle, niin hän tykkää tästä kanssa tosi paljon, vaikka tää on vähän tällainen niin kuin, ei tää nyt missään tyttöväreissä ole, kun ei ole olemassa mitään tyttöjä ja poikien värejä, mutta semmoinen vähän erilainen värimaailma kuin mitä hän normaalisti vaatteessa käyttää. Niin, mutta tykkää kuulemma kovasti, niin se on pääasia, niin kyllä tää pitää tästä aika nopeasti saada valmiiksi, että pääsee sitten käyttöön. Meillä on enää 3 jäljellä, jos laskin oikein. Ja tää on aloitettu elokuussa. Ja no, mä olin tosiaan, niin kuin alussa sanoin, niin olen ollut tässä nyt jonkun aikaa kipeänä. Ja olin kokonaisen viikon sairaslomalla sen takia, että ääni hävisi, en pystynyt töitä tekemään. Niin päätin, että minäpäs lohdutan itseäni sillä, että aloitan ihan uuden projektin. Ja se on täällä. Täällä on siis melkein valmis paita. Täältä puuttuu enää hiharesorit. Ja helmasta ehkä sellainen, olisiko 10 kerrosta ja sitten saat ainakin lähteä resoria tekemään. Eli tää on tullut ihan yhdessä hujauksessa. Ohje on periaatteessa Hohilokat eli Susurrus, mutta on aika reippaasti muokannut sitä. Eli alkuperäisessä ohjeessa kaikki tämmöiset sileät pätkät neulotaan silkkimohairilla ja mulla on täällä ihan merinolankoja, eli en ottanut tähän silkkimohairia. Ja sitten ne tällaiset pitsipätkät, niin niiden pitäisi olla siis tuplasti leveämpiä ja sitten taas näiden pitäisi olla vähän kapeampia. Eli olen leikkinyt tuolla raitojen leveydellä ja sitten myös sillä lankavalinnalla. Ja mulla on ollut siis tosi pitkään suunnitelmissa sellainen tummapohjainen paita, missä olisi sitten värikkäät raidat. Ja sitten jotenkin kun sain idean, että tällä systeemillä minä haluaisin tehdä, niin tämä lähti tulemaan niin kuin itsestään. Ja tämä on tullut siis ihan valtavalla vauhdilla nyt valmiiksi. Lankana mulla on tässä Kettu Janssin jaksokkia, eli tämmönen merino jakki sukkalanka. Ja sävyn nimi on Raven. Ja sitten tässä on Artemis Yarnsin sellainen sukkasetti, eli semmosia minivyyhtejä. Ja en nyt muista noita värien nimiä, mutta täällä on siis, siinä setissä taisi kaiken kaikkiaan 8 eri lankaa olla, niin minä olen tähän mennessä käyttänyt 6 ja toi 7 tuossa vielä mietityttää, mutta sieltä löytyy siis tällainen, onko se niin kuin neonvihreä, sitten siellä on tällainen vaalea turkoosi, sitten löytyy vaaleanpunainen, sitten siellä on tällainen punavioletti, vaaleansininen ja sitten siellä on tällainen korallivärinen tämmöinen vähän niin kuin oranssin, olisiko tämä persikka, ehkä tämä on enemmän koralli tai sellainen lohenpunainen. Sitten siinä setissä oli vielä vaaleanviolettia ja tummansinistä, mutta toi tummansininen nyt ei ainakaan mun mielestä istu tonne ton mustan kaveriksi, kun se ei ehkä erotu kunnolla. Mutta tätä vaaleanviolettia minä vielä mietin, että laittaisiko tänne helmaan nyt kuitenkin vielä yhden raidan sitten tällä. Toki
mulla ei ole käytössä enää tämän lisäksi muuta. Että mulla oli 3 vyyhtiä tätä jaksokkia kaiken kaikkiaan. Ja tää on nyt se jämä, mitä mulla on jäljellä. Ja hiharesorit pitää vielä neuloa. Ja helmasta puuttuu vielä vähän, niin voi olla, että jää se viimeinen raita sitten laittamatta, että riittää että mustaa lankaa vielä. Mutta tästä on siis tulossa ihan kertakaikkisen ihana. Aika väljän koon otin. Niin tässä on silleen, tää on semmonen kiva semmonen rento tää istuvuus tässä. Ja toki sit kun tän vielä blokkaan, niin tää vielä pikkusen kasvaa siitä mittaa lisää, mutta aika mukava paita tuli kyllä jo tässä vaiheessa voin sanoa. Mä veikkaan, että tää on valmis sitten tässä, jos ei nyt tällä viikolla, niin ensi viikolla viimeistään ja otetaan tästä kuvia sitten sen jälkeen. Mutta ihana jotenkin tällainen väripilkku. Vaikka tää pohja tässä on musta, niin tää on silti tämmönen ihanan raikas, kun siellä on tällaiset vaaleat kirkkaat raidat tuolla väleissä. Viimeisiä viedään. Täältä pussista löytyy sukkaprojekti, joka on aloitettu heinäkuussa. Ja mulla on siis aina jotkut sukat kesken. Nämä laitoin puikolle, kun oltiin uimarannalla viettämässä kivaa aurinkoista kesäpäivää. Ja oma 6-vuotias halusi siis uudet sukat ja valkkas langankin vielä itse, niin sittenhän se piti aloittaa. Ja täällä on siis tulossa Lucky Omen Yarnsin merinosukkalangasta sävyssä Sour, niin tällaiset ihan perussukat ja muistaakseni 56 silmukkaa ja 2,5 puikot, mutta aika nattilta kyllä näyttää. Toivottavasti nämä mahtuu sille minun lapselleni. Ihan perussukkaa varpaista varteen ja ajattelin, että ne on semmoisen pitkän putken, johon sitten jälkeenpäin teen semmoisen jälkijättöisen kantapään. Niin ei haittaa, vaikka tässä nyt jonkun aikaa menisi, että saan nämä valmiiksi, koska sitten saadaan sopivat sukat kuitenkin. Pystyy sen kantapään kanssa sitten säätämään, että mihinkä kohtaan se tulee. Tää on tosi kivan värinen tää lanka. Täällä on siis tällainen turkoosipohja, jossa on välillä tuommoista pinkkiä spekleä siellä. Niin oli mieluinen sekä mulle itselleni että sitten sille lapselleni. Tämä on ollut kiva projekti, ne on ollut aina silloin tällään, kun semmoinen sopiva hetki sattuu. Tämä on ollut mulla noissa opettajakokouksissa ja kävin lääkärissä, niin sitten siellä odotellessa neuloin sillä käytävällä. Ja mukava semmoinen pikkuinen projekti napata mukaan ja tehdä silloin, kun semmoinen sopiva hetki sattuu. No niin, sitten päästään viimeiseen keskeeräiseen. Mä kävin mun ystäväni Lailan kanssa tuossa, olisiko se ollut elokuun loppua, kun Hiivatehtaalla oli semmoinen Hiivan jatkot-niminen tapahtuma. Ja siellä oli kaikki yritykset avoinna ja siellä oli myös Jalovilla paikalla. Niin Jalovilla on siis melkein mun työpaikan naapurissa ja jostain syystä en ole vaan sillä aikaisemmin ehtinyt käymään ja ajattelin, että nyt sinne pitää sitten päästä. Ja mä kävin sieltä sitten nappaamassa muutaman vyyhdin vuonaa ja ajattelin, että niistä lähtee tulemaan sitten paita jossain vaiheessa. Eli ostin sävyä Yö ja sitten ostin sävyä Laku. Aikomuksena on siis neuloa palkkiraitapaita tämmöisestä suomalaisesta yksisäikeisestä lampaanvillasta. Ja on semmoisesta haaveillut tosi pitkään, niin nyt oli sitten sen aika. Ja näytin äsken sitä semmoista raitapaitaa ja tarkoitus oli siis eilen neuloa sitä, mutta koska olin unohtanut sen töihin, kun neuloin sitä tuolla opettajakokouksessa, niin en päässyt neulomaan sitä, niin sitten piti aloittaa uusi projekti, koska nyt keskeeräisiä voi jatkaa silloin, kun mielessä on joku uusi ihana idea. Tässä on nimittäin semmoista pientä startiittia alkanut pukata ja joutuu itseänsä ihan rajoittamaan, että ihan kaikkea ei voi aloittaa, mutta tämän voi. Eilen siis laitoin silmukat puikoille ja valitsin ohjeeksi Anna Johannan Cinnamon and Clove, eli semmoinen ihan uusi ohje, mikä neulotaan siis fingerin vappuisella langalla ja niin tulee palkkiraidat. Niin lähdin sillä ohjeella neulomaan ja minä olen nyt tässä vaiheessa. Tämä on vähän hankala täältä näyttää. Aloitin siis tuolla yösävyllä ja sitten neuloin tuota lakua siihen ja sitten kohta tulee taas yötä. Ja tosiaan tämmöinen matalan kontrastin paita tulee, että se ei ehkä ihan joka valossa edes huomaa, että se on raitapaita, mutta ainakin tässä nyt ehkä näkyy, että ne on eri sävyä. Eilen neuloin tämän resorin valmiiksi ja sitten tänään tämän tasaisen osuuden on posotellut tuolla koulutuksessa, mikä meillä oli tänään iltapäivällä tuolla työpaikan puolesta. Tätä on siis aivan ihana neuloa, kun tää on vielä semmoinen rasvasen tuntunen ja semmoinen tuoksuu lampaalta ja muutenkin jotenkin tämä neulotuntuma on tosi miellyttävä. Mutta pakko kyllä myöntää, että kun mulla on sen verran tiukka toi käsiala ja sitten kun tää on yksisäikeistä ja tää on kuitenkin aika semmoista herkästi katkeilevaa lankaa, niin ton resorin kanssa mulla meinasi mennä hermo, kun se katkesi se lanka jatkuvasti. Ja sitten kun pääsin posottelemaan tota sileetä, niin sitten siinä vaiheessa tilanne parani. Ja nyt on yrittänyt silleen
vähän rennommalla otteella neuloon, niin nyt ei ole lankakaan sitten enää katkeillut, mutta tästäkin tulee aika kiva kyllä, kunhan tämä tästä etenee. Tämä on vaan paha nyt, kun nämä tämmöiset uudet projektit vie ihan täysin mukana ja sitten nuo vanhat jää tuonne seisomaan vuosikausiksi, mutta semmoista tämä neulominen nyt välillä on. Mutta tämmöisiä kaikkia ihania juttuja mulla täällä on kesken ja oikein sormet syyhyä päästä kaikkea uutta aloittamaan. Ja sitten taas toisaalta myös jatkamaan näitä keskeeräisiä, kun tietää, että missä vaiheessa ne on. Niin tulee monta sellaista, jotka tekisi kyllä niin kuin mieli saada nopeasti valmiiksi. Niin katsotaan, mikä on sitten seuraavana puikoilla, kun noin muutamat tuosta saadaan alta pois. Joku ehkä muistaa yhden keskeneräisen mairen, jonka näytin, muistaakseni olisiko ollut viime jaksossa vai sitä edellisessä. Ja sille kävi silleen, että minä purin sen. Se ei vaan yksinkertaisesti toiminut se väriyhdistelmä mun mielestä ja päätin, että kun se istuvuuskaan ei ollut ihan täysin semmoinen, mitä mä toivoin, niin se lähti purkuun ja langat lähtee sitten johonkin toiseen projektiin jossain vaiheessa, mutta en tiedä vielä, että mihin. No neulehaaveita tietysti on siitä huolimatta, että näitä keskeeräisiä riittää. Mulla on ostettuna alafoslopia semmoisessa viininpunaisessa sävyssä ja sitten vaaleaharmaana, niin haluaisin niistä aloittaa uuden retkeilypaidan. Mä oon 2 retkeilypaitaa neulonut. Muistaakseni olisiko ollut se Spearheads ja sitten Hiisi, ne mallit, mitkä on tehnyt. Niin se Spearheads meni tuolle mun miesystävälle, niin haluaisin sen saman mallin neuloa nyt uudestaan sitten eri värisenä, että meillä olisi sitten samanlaiset paidat. Voidaan sitten yhdessä retkeillä tuolla silleen, että oikein mätsätään meidän asustuksen puolesta, mutta katsotaan, se on ehkä enemmän sitten semmoinen talvehomma, että kun se on niin paksua se lanka, niin sitä on kivampi neuloa sitten, kun alkaa kunnolla kylmenemään nuo kelit. Mitäs muuta mä oon tehnyt? Ompelin pitkästä aikaa. Mulla oli varmaan 3,5 vuoden tauko tuossa välissä, kun en ommellut ollenkaan. Ja nyt kaivelin pitkästä aikaa ompelukoneen ja saumurin esille ja surautin tuolle lapselle muutamat trikoopaidat. Olisiko ollut 6 kappaletta kaiken kaikkiaan. Niin nyt on semmoinen olo, että tavallaan syyhyä sormet päästä myös tekemään niitä ompeluhommia. Jos kankaita on vaikka muille jakaa koko varasto täynnä, niin se olisi kiva saada niitä hyödynnettyä nyt ennen kuin ne kuosit on tavallaan liian lapsellisia. Kävin ostamassa sellaisen retkipöydän, minkä pystyy levittämään tuohon olohuoneeseen ja siinä on hirveän hyvä laittaa sitten nuo koneet siihen päälle ja sinne pystyy leikkaamaan kankaat ja muut, niin helpottaa sitä ompelua huomattavasti. Niin ehkä sitä tulee jatkossa harrastettua sitten vähän enemmän. Toki hankaloittaa vähän se, että kun ne kaikki kankaat ja tarvikkeet on tuolla varastossa ja siinä on aina sellainen raahaaminen, mutta jos se homma nyt kertaalleen tehty, niin ehkä se onnistuu sitten joku toinen kertakin vielä. Mutta mä luulen, että tässä oli mun kaikki jutut tällä kertaa ja otetaan niitä kuulumisia ja muita juttuja sitten paremmin ensi kerralla, kun ollaan Pian kanssa yhdessä kuvaamassa. Kiva, kun katsoit kuitenkin tänne asti ja nähdään sitten ensi jaksossa. Moikka!